No niin, nyt se tapahtuu. Nyt me tehdään se. Me tehdään tää nyt. Nyt me pelataan Obliviania. Nyt se tapahtuu. Nyt se oikeasti tapahtuu. Pitkästä aikaa jatketaan siitä, mihin jäätiin pari vuotta sitten. Tän... Mistähän mä tempasin tämän taustan? Ei ole minun ottanut screenshotti. Mutta tota... Spot the deer. Se on... Mites me näytän? Tossa. Ennen kuin me lähden taas tarinoimaan pitkiä juttuja, niin tuota... mennään peliin. Let's do this. Nyt mennään. No niin, me ollaan, miten tämä peli edes toimii, ei tosta vaan tosta, tabista. Me ollaan City Islis, ja nyt me ollaan harjoittelemaan tämän UIin käytön, tämä on tämä default UI. Mistä me vaihdan tosta, tuohon me ollaan. Mitä me ollaan tekemässä? Siis mä oon pelannut tätä peliä viimeksi tammikuussa 2022, eli melkein 2 vuotta sitten. Okei, eli me ollaan killattu failian. Ja muistelinkin, että me ollaan tulossa Burmasta. Brumasta. Ja tota... Ja se olis koomaaddikti. Ja tota... Nyt me ollaan menossa... Ei vaan, nyt me sotken. Vaelian on se, joka meidän pitää killata. Mulla on semmonen muistikuva, että me oltiin menossa jotain tarkoitusta varten tonne... Tonne tota... Seidin haaliin. Mut eiks tää... Niin tätä varten mä olin siellä Brumassa. Ja sit mä jätin tän kesken, kun olisi pitänyt mennä vankilaan. Ja nyt me ollaan menossa tapaamaan Armandia. Tätä jutskaa varten, joka lukee tuossa ruudussa. Onks tää... Tää Faelian on se... Joka... Palloilee jossain. Mut oliks tää nyt se... Okei. Okay. Tää on ton... Onks tää DB Quest? Eli mehän tehdään tää sitten ennen, kun me lähdetään sinne Shaden Halliin. Joo. Mut... Sen verran mie tossa... Tota... Tsekkasin tätä peliä. Että tota, katoin ympärilleni sen verran, että jotain kamalaa on tapahtunut. Kattokaa. Puny Angus on heittänyt veivinsä. Mulla on mitään käsitystä, miten tää on tapahtunut. En myös sitä killannut. Miksi olisin? Mut jotenkin, en tiedä onko tänne sitten tullut joku örkki ja örveltänyt sen. Mut, onks nää äänet ok? Eikö ette te voi vastata meillä YouTubessa? Siinä on Armand. Ja tota, pitäisköhän minun tehdä tommonen kunnollinen savetus nyt tähän kohtaan. Siinä on quick save ja edellinen save on 25, no tämähän ei oo vanha. Market District. Milloin minä siellä olin? 6.1.2022. 19.1. Minusta, että me ollaan suoraan tulossa Brumasta, mutta...
Me ollaan sitten kuitenkin käyty varmaan myymässä jotain kamaa tuolla marketissa. Tehdään nyt uusi save. Ja nyt te... Noin. Mieköhin nostaa sitten vähän ylemmäs, että te näette ton nimen, kenelle me puhutaan. I'm glad you stopped by. I have a situation that you might be able to help with. Okay. Oliks meidän tämmöstä? You can pay your fines to the guards, serve your time, or pay me half. Half? Fix them all. Okay, meillä ei oo nolla goldia. It's your prison sentence, not mine. Niin. Mitä tota... Ah, toi. TV skilled special jobs. The Gray Fox has asked me to take care of a problem. But I'm putting you on it. Hieronymus Lex actually collected taxes from everyone living here on the waterfront. Your job is to recover those taxes. Are you up for it? Me en ole nyt yhtään varma, mutta tuota. 100% Lore pläyttyy, joten kysytään kaikki mahdolliset. The people of the waterfront are very poor. Traditionally, the city has not collected taxes from them, even though by law they could. The money the city would collect would barely cover the cost of collecting. The Gray Fox has always guaranteed protection to the poor of the waterfront. He doesn't want to let this injustice stand. It's a matter of principle. He is a fool of a captain in the Imperial Lodge. He's a real law and order type. He has a grudge against the Thieves Guild and the Gray Fox in particular. Lex has made it his personal mission to capture him. The Gray Fox has led our guild for over 300 years now. He has always guaranteed protection to the poor of the waterfront. The Gray Fox has led our guild for over 300 years now. Yes, he has always guaranteed protection to the poor of the waterfront. Parataa kutittaa. Joo, tehdään se. Good. Find out where he's keeping the taxes and bring them to me. I'll also need the tax records of what each citizen paid so we can return it. He's a captain of the Imperial Watch. He is pursuing a personal vendetta against the Thieves Guild and the Gray Fox. 2 years ago, I made a fool out of him when he tried to arrest me. Lex has never forgotten it. Mitä on tämäkin? Oliks tää se naitsahto nainen? Hebo. I don't know much about him either. Just that he appeared in Anvil shortly after the attack on the chapel there. Olis voinut ottaa sen DLC:n aktivoimatta. Hajoakohan tää peli, jos sen ottaa pois? Shadow hide you. Kello on 3 yöllä. Tosta ja... Tax recordit. Me saatiin jostain tämmönen tieto. Eteläinen vartiotorni. Ja tota sit kun tää on Oblivion, niin sehän näyttää suoraan mihin meidän pitää mennä. Tehdäänkö me tää nyt? Muistankohan me miten tää piti tehdä? Voihan me kokeilla. Jos siitä ei tuu mitään, niin sit mennään tekee se failian juttu. Mistä? Tosta. Mitä sä nyt defaulttina juoksu päällä? Onko se antoa katto? Käyväs kattoo, mitä täällä tapahtuu. Ja oppineena vanhoista quicksavataan. You have my ear, sir.
En halua sinun korvaa, kiitos vaan. Trouble? If you've got to travel, by the nine divines, stay on the roads. The wilderness just isn't safe anymore. We've had sightings, you see. The Daedra. No, tiedäthän ne turvallisia onkin. Hitto, tätä hiiri on nopea. Tää on sitä valikos. Sitä on melkein liiankin hidas. Tuolla. Ne voi ladata toi äskeinen save, jos tää osoittautuu, että tätä ei voi nyt tehdä. Mihin se niinku meidät nyt osoittaa? Tossa. Sinne se alkoi mennä. Moikka. Speak. No, just tuli spiikkaamassa, niin se lähtee vaan kävelemään. Heti tekis mieli leikkiä tän pelin kanssa ja siirtää leipää, niin toi suuttuu. Tää on toinenkin. Speak. Meidän pitää nyt varmaan mennä jonnekin. Tonne ylös. Saat sinne mennä, no eihän sinne saa. Mitäs me tehdään tää, kun nämä kaksi on tässä? Tähän olisi catchy, jos olisi joku chameleon spell, mutta me ollaan niin low level, että eihän meillä ole. Mitä meillä muuten edes on? Meillä on invisibility, ability, eiku greater poweri. Jos me kästään tuon invisibiliteetin, niin se sehän poistuu heti, kun me kosken johonkin. Ja sitten me ostaa jonkun chameleon spellin, niin sit se on vain joku parikymmentä prossaa kuitenkin. Koska mehän ollaan 3 viikkoa on peliaikaa kulunut. Ollaan me level 6 sentään. Mutta eihän se on niinku yhtään mitään. Jos me painan nyt tosta, niin nää suuttuu. Et sit tehdä enää minua. Ups. Okei. Okay. Tää on kiva peli, kun tässä ei tarvi muuta kuin vaan seurata näitä. Se on lukossa. Näinköhän me... Mitäköhän jos me auto-attemptaan tän? Me en tiiäks ruveta Etset. Onks joku nukkumas? Okei. Seurata vaan kompas R-way. Stop! Hui! You violated the law! Pay the court a fine or serve your sentence. Your stolen goods are now forfeit. Hitto kun säikähin. Tässä on joku juttu, miten tää tehdään ja minä nyt tää josta jaksaa. Then pay with your blood! You should pay the fine! Okei. Missä kohtaa me savetin tämän? Me savetin ton ennen sitä, niin luodataan toi. Oottakaa.
Yritetään uudestaan. Tästä pitää vielä mennä yhden kerran. Äsken meni niin helpolla. Missä ne portaat? Apua. Se oli vakkeja. Vielä yksi, eikö niin? Speak. Minun uskalla puhua tolle. Go take your break. My feet are killing me. Mitä on tapahtuu? I'm here to relieve you. Onnistuksen on helpolla. I'm hungry. You have my ear, citizen. Ja ei kaula. Menkää nyt siitä. Ei kun. Tosta. Armand hän on siellä vasta sitten seuraavana yönä. Mitäs tää vaelijan juttu? Jorundr jää seuraa myöhemmäksi, jos me teen sitä koskaan. Niin toi... Toihan me ollaan... Toi on tosta taustaa. Gilbert Germain. Okei, me ollaan käyty Shadin Hallissa tekemästä. Tää storma löytyy aikaisemmista jaksoista. Eli meidän pitää tätä varten mennä Korroliin. Okei. Me ei haluta olla vampuuri. Tässä pelissä ei ole hyötyä olla vampuuri. Itse asiassa on hyvin haitallista olla vampuuri. Sen minä muistankin, että me on kieltäytynyt siitä. Kuka on Roland Jenserikki? Mitä muistikuvaa? Mikä juttu tää on? Okei, nyt minä muistan, että minut on jostain syystä heti tulos Mages Guildista ja minä en olisi huomannut sitä. Siinä on Nörnruutti juttu. Ja Gordon the Hunt. Minä muistan tuon questin nimen, mutta en muista sen sisältöä. Ja okei. Ja tämähän oli se peittitrolli juttu. Elikkä Anvilissä on tämä homma.
Tää on main quest, jota me ei tehdä. Me ollaan käyty Quatches at once, mutta se voi ottaa määrämättömän ajan. Necromancer. Nää on näitä DLC-juttuja. Tää on tää paras DLC. Okei. Eli toi ei toi, vaan tämä. Lorcanir. Mihinkään aikaan Tiber Septim Hotel. Näyttääks tää nyt sinne Faelians Houseen? Mihin aikaan se on siellä? Pitäisköhän Mä oon täällä. Nyt on yö. Ollaanko me raidattu kavee milloin? Onko se respawnannut? En oikein muista, mitä olen silloin pari vuotta sitten tehnyt. Ei kun. Ne on aika paljon kamaa. Elikkä okei, ei me kyllä olla käyty myymässä, koska meillä on näin paljon kaikkea kamatsua. Meidän pitää nyt mennä tonne. Mehän voitais läpällä käydä kattoo se. Tulee mieleen Zorundr, mut se oli sit taas toinen kuesti. Mist me... Noin, niin ostaanpas nyt ja What is it, citizen? Tänne päin, eikös niin? You have my ear, citizen. Aika paljon on guardia. Tänne päin, eikös niin? Eihän meillä nyt ole bountia. Sekä taas nyt. Mistä minä sen näen? Siellä on bounty 0. Ne oli Fame 9 ja Infamy 7. Tosta vaan tosta ja tosta. Eli se on vielä yksi pykälä tonne päin. Tämähän oli... Mikähän se oli? Mitä? Lopeta! Onkohan tää päivälaukki? Umbakana Manoris ois... Kuka sinä olet? What? Mitä teet täällä keskellä yötä? Se seisot siinä kertomassa meille niistä. I got no complaints. Kind of an arrogant bastard if you get right down to it. But he pays us well enough. Siis kelle? The feedback isn't fancy, but it fills you up. Master Umbacano is a fine gentleman. Mad for old alien stuff, true, but he's got the dosh, so it's all right, ain't it? Whatever you say. What is it, sir? Me haluamme mennä vaan raidaamaan jonkun dungeonin. Me saapa mennä. Onko se tuli vähän?
Tsekataan basementti. Tyhjää. Ollaanko me käyty? Mä oon semmonen muistikuva, että mä oon käynyt täällä. Nonni, Rip Lorcania. Saisi varastaa tommosia. Minä isän ei oo mitään arvoa tämmöstä random arvotonta kamaa. Okei, se näyttää vaan ton lokaation. En tiedä, ottaako nää varattuja kun varastettuja sitten. Hoututtu klotti. Ei noissa mitään hyödyllistä. Tuossa olisi jopa nukkua. Pitäisikö... Ei me leveloida. Että mitä siinä on. Elikkä tota... Tää on niinku se paikka, jossa meidän pitää olla. Mut... Se ei nyt näytä... olevan täällä. Elikkä tota... Kello on 6.22. Mihin saakaan noin kaupat aukia? Onko se 8? Katso valossa. Tuo valossa on aikaisemmin kuin Kouvolassa tätä nykyään. What is it? Mä en tiedä, oli se peli, jossa piti hyppiä koko ajan. Ollaanko me nyt siellä Market Districtissä? Mietin, mitä me nyt teemme, vaan palloilen tässä. Ovi on auki, mutta mitään ei ole missään. Miksi niin pitäisi yöllä tehdä tuota lehteä? Palo tulee vähän mieleen, että mitä täällä on. Kukas tää on? It's you. Hi. Hi. I'm Gellifor, the Watchman. I keep an eye on things. Okay. Valian? Yes, I know who he is, but I'm not really in the habit of discussing such things with strangers. Tätä pitäis tota voidella, mutta se kertoo kuitenkin meille semmoisen, mitä me jo tiedämme. Arthanos is a sneaky one. Kind of makes you wonder what he's up to. Crime in the city? Well, you hear a lot of complaining, but it's really not so bad. The Thieves Guild is smart. They don't want any trouble with the Watch. Farewell. Asiakkaita ei ole. Onks tää 24/7 täällä valveilla ja hommissa? What do you want? Tää on kyllä niin epäimmersiivistä, kun nämä Dark Elfit puhuu tälleen. Koska kyllähän se niinku se Morrowindin Dun Morani, niin siis se on ihan tuota... loistava. Outlander. Those wanted posters of the Grey Fox are everywhere. Nyt kun tässä koko pelissä on niinku 2 tai 3 ääninäyttelijää. Good day. Tota, nyt me hukkasin itteni. Tänne päin. Ei ku... Tänne päin. Tässä kello nyt on? 7. Eikö nyt minä hukkasin itteni oikeasti? Mutta meneksi väärään suuntaan. Hello there. Yes?
Good thing we have the Black Horse Courier. I don't know how we'd get our news without it. Kai sitä joku joskus toimittaa. Ai. Siinä on Smitti ja... Ah, tässä on tämmönenkin. A pleasure to speak with you. Okay. Tämä ei kerro meille mitään, mutta... Tämä on essentiaali. For you, of course. Me en muista tämmöstä yhtään. May I interest you in some of my fine wares? Mut se liittyy johonkin... Johonkin questiin. Täällä on repair-hammereita. Meillä on tän kanssa aika korkea dispositio. Se oli maxed. Niin täältä mäkin kannattis ostakin näitä. Ei se kyllä noin paljon on varmaan hyväksi. Ai niin, nyt me on overencumbered, jos me ostan nää. Olis me muuten goldia, 3682. Oon se hyväksy sen. Cool. Voiks me myyä tälle jotain? Koska... Tällähän on sitten... Onks toi 68% nyt sitten parempi myyntihinta kuin toi... Toi... Mitä me saan Tornierelta? Niin minähän kantsii myydä tälle kamat. Repair-hämmäreitä on enemmänkin. Eihän me tuolta myydä mitään. Tää ei vissiin osta kaikkea. Tää on vissiin meidän ykkösase nyt sitten. Mutta Warhammer on semmonen, jolla me ei tiedä yhtään mitään. Eiks mä en ois kantanut sitä mukana, niin kun se ei oo minkään arvonenkaan. Tää nosti sen. Nää arrowt ei paina paljon mitään. Steel bow. Myydään toinen. Eikö nyt on kolme. Myydään kaksi. Ja steel dagger, koska meillä on... Eikö iron dagger? No on 4 iron dagkeria jostain syystä. Sitten toi kanssa myydään. No, muut saa olla. Ja onks me niinku itellä? Mitkä on niinku meidän omat? Ah, ne on nää. Shrouded Armor. Nää on Dark Brotherhoodin. Me ei myydä. Meillä on yksi Left Heresy Shield. A fine transaction. You got a great deal. You made a good bit of gold. Nää kaikki aivan jutskat. You drive a good. That's a good. It's not gonna give you just context, niin. And you drive. That's. You. Sanokaa sitten, jos me teen jonkun virheen. You got a great deal there. Oliks meillä jotkut bootsit? Vai myinkö me nyt meidän jalkineet? Mikä käytää noita höyhenkenkiä yleensä? Nää on nyt ainoat bootsit.
Elikkä noi, no jos varmaan noi. You've made a good bit of gold. A good price for a good customer. Jätetään noi. Noi olisi ollut paremmat kyllä noi. Noi noi. Leatherit. Thank you for your patronage. Thank you. Bye. Dallas. Thank you. How do you do? Go ahead, please. Claudette Perrick runs a fine alchemy shop. You should check out the Gilded Carafe. He's that Imperial Watch captain that's always chasing after the Grey Fox and the Thieves Guild. Chasing after shadows, if you ask me. The Thieves Guild probably doesn't exist, and it's a sure bet the Grey Fox doesn't either. Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel. No, alkuperäisessä pelissä myön ostin näet kaikkea. Mutta emme nyt tarvita. You too. Sillä on noin. Ja tota, nyt meillä on 153. Kamaa. Fortify speed. Mikäs meillä on? Oliks meillä edes mitään? Tää meillä missä siinä oli. Willpower ja strengthet. Ollaan tän näköisiä. Niin meillä on tämmönenkin. Mut sen teho on vähän tuota. Vaan meillä on varastettu Steeldaggeri. Mä olisin voinut myydä tän epävarastetun. Ja käyttää tota. Toisaalta ei mielestä tarvitse. Mä käyttää tätä. Siinä on sama teho. Mitäs me piti tehdä? Mitä tapahtuu? Urjabi helps his brothers, Rajarad and Hasiri, to run the Black Horse Courier. Others write, we organize, we deliver. The news never stops. The Black Horse Courier brings the news of the people to the people. We are funded by the Empire, so our broadsheets are always free. Varnado, at the best defense, knows a lot about heavy armor. Take care. Toi houkuttais nyt. Kehtaanko meidän fast travelöidä? Savetinko me tämän pelin just äsken? No sen, niin nyt me savetin. Näihin dungeoneihin on vähän hankala, on vähän ikävä fast traveloida, koska sit on suoraan keskellä vihollisia ja noin just tolla tavalla noin. Lopeta! No. Tääkin on taas hädintuskinen niin kuin minkään arvoinen. Nyt sieltä tulee toinen. Mispäin se on? Ai mulla on hevonenkin. Missä on? Missä on? Missä on? Se on kuitenkin kuin Mud Crab. Se on. Ha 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 ha!
Okei, niin siellä sitten. Kyllä sanoit, on 203. Today you die. No, I won't. Onko heiltä vähän low? Missä mä oon tuolla? Jos mä haluan ne tosta joskus ottaa, niin otan. Ravun lihat otetaan talteen. Hetkinen, meni vähän nopeasti. Bukaskas toi. Maitska loppu. Nyt jos joku kertoo, että mihin aikaan sen vaelijan on paikalla siellä. Kenenkäs talo se nyt taas oli, niin jo unohtaa se. Joku lorkkan. Se oli Morrowindissa. Eihän me nähdä täällä mitään. Se oli se ovi, josta me tultiin. Well, well, look who we've got here. You move like a pregnant cow. This is the part where you fall down and bleed to death. I'll have your head, you filthy bottle. Don. Silloin toi, mikä toinen ton, nousi. Niin heltti ei oikein nouse. Sinun on mitään laitispeiliä. Pannaanko mekin tuota Iron Arrow ja Steel Ball. Okei, se ei zoomannutkaan tosta. Se on zoominua. Toinen nyt tässä kohtaa, kun se tietää, että me on olemassa, niin... No pentele. Me ei nyt vaan mentävä tuolla... Kahdeksan. Käytetään läpällä tuota däkkäriä. Noin huudot. Toi meidän majitska on aika rajallinen. Nyt mennään. You move like a prick. Tuus nyt tänne valoon. No. Pitääkö meidän nyt mennä katsoa, että onko se failia nyt paikalla siellä? Mä haluan saada sen tehtyä. Tämä on hiuksi suuhun. Eli tänne päin ja täältä näin. Ja...
savetan sen tohon ja sitten me fast travelöidään sinne. Tonne. Yes. Ja nyt se on. Oliko se nyt tästä näin tänne ja eikö ei se ole tuolla, se on tällä puolella. How goes it? Tossakaan, se on täällä. Tossa. Noni. Moikka. Hey, whoa! You shouldn't sneak up on people like that. Hey, hey, how, what are you doing here? You're not my friend. What, you know, what do you want? Tää puhuu niin kuin minä. My soul? Wow! Yeah, okay, yeah! That sounds great! You can have my soul. Can I have your soul too? Oh, wow. Taitaa olla vähän high. Mä tiedän, että se lähtee, mutta ei sentään. Tarkistetaanko nyt, että pitikö meidän tappaa tää? Ettei me tapasta vahingossa. Tai siis... And kill him. Sorry. Is he a sheep that sent him away up on his side? Käväs moikkaa se Toroniri. What is it, citizen? Se on nyt menossa oikeaan suuntaan. Vai olenko? Hi there! Mitä? I'm Mandel. I'm a lady of leisure. Mandel. But I do some advanced training in security. Just a hobby, of course. Failing. Yes, I know who he is, but I'm really not in the habit of discussing such things with strangers. Eipä ole enää. He's captain of the Imperial Watch. He's pursuing a personal vendetta against the Thieves Guild and the Grey Fox. I heard the Grey Fox personally humiliated Lex years ago when he tried to arrest Armand Christophe for theft. Lex has never forgotten it. It pays to know about locks and lockpicks. It's just a hobby, of course, but the average citizen feels more secure when he understands his own locks. You've got a lot to learn. Okay, elikkä... Eikö se mennyt niin, että kun hinta on 460, niin silloin meidän level, skill level on 46. Tai siis se on 45, sitten se maksaa sen. Shadow hiding. Millä tasolla se nousee? Tuo
Moikka. What kind of deal can I make for you today? No katsotaanpas. Take your time. Tähän ei ole edes maksattu. Nyt me ei jaksanut ruveta pelaamaan tota. If you need light armor, talk to Maro Rufus at the Best Defense. Mä olin, täällä oli eri kauppa. May I interest you in some of my fine wares? Älä nyt keskeytä. Light armorille ja heavy armorille. En mä tota... Tää on disposition 67, niin pystytäänkö nostaa tätäkin tänne? Ja tota... Ja tää oli semmonen, mitä me niinku äsken katoin, että... Tää nyt ei ihan niinku... Tää grafiikka tässä ei ihan niinku nyt koneta. En muista tommoista bugia alun perin. Mites tää on nyt 3? Se oli äsken 2. You don't expect me to make that deal, do you? Ei se hyväksynyt. Make me a better offer. Mitä hemmettiä? I can't do that. Tän merkantiiliskillikin on vaan apprentice. Mä ajattelin, että tota... Myydään tää Steel Daggeri. Sitten Iron Daggeri. Arrowt saa jäädä ja yksi bow. Ja sitten toi Darven Longswordi. Ja tota... Myydään kaikki nää ylimääräiset. You drive a hard bargain. Pietro noin puhut sitten. That's... You got... Tin leather boots. Ei, ne onkin vaan ykkönen. Okei. Chainmail boots onkin sitten parempi. An excellent bargain. Se on mitään käsineitä. Me myin noin meidän gauntletit. Nyt meillä jää vaan Leather Gauntlets. Se on niinku 1-1, niin sillä ei niinku mitään väliäkään edes. Jään pois vaan. Kyllä me saadaan lootista sitten. Nyt me vissiin myytiin tälle kaikki. Thank you for your business. Mut se random dude, jolle me äsken myytiin, niin sehän oli paljon parempi. Goodbye! Tämä. Please, come again. Katsotaan nyt, tulenko. I'm so happy to see you, I could burst! My name is Elrigail. I look after Thamriel. He's a little strange. Touched by the gods, they say. Mitä? Kuinka paljon tää tykkää? Please, go on. 73. Kuka tää on? Oliko tää joku randomi vaan? Thamriel says she hears voices. All the men and women who lived and died here for thousands of years. Maybe they left ghosts behind. No pentele. The King and Queen Tavern isn't a bad place to stay if you're visiting the city. Okay. Oh, I'm suddenly talking very fast. Be seeing you. You've got my ear. Let's hear it. Have any interest in learning to repair weapons and armor? Well, some can help. I'd rather have someone else just repair it. I'd hate to have to take time to repair my armor when I'm doing something else. Good day. What? Hetkinen. Mitä tajusin?
Tämä on Armand Kristo. Ja sillä on noin pitkä tukka ja ponytail. Can I help you pickpocket? Voi vaan sanoa pickpocketiksi keskellä kaupunkia. En minäkään uutisista haluaisi puhua. Of course not. Can I help you pickpocket? The entire town has been destroyed. Oh, true. No. You wear the shadows well, fellow thief. Why not Hilia? Maybe I wasn't clear before. You only talk business with me in the Garden of Dareloth around midnight. Shadow hide you. Tota... Ei meillä ole muuta bisnestä täällä. Niin nyt me lähdetään meneen. Ollaanko me käyty täällä? Vai mennäänkö me nyt vaan suoraan Shadin halliin? Joskus aikoinaan osannut kaikki nämä lokaatiot. Mikä oli Velda? Oliko tämä vampuurilairi? Onko meidän heppa jossain? On. Täällä ei olekaan ulkopuolella mitään. Mitäs kello muuten on? Siinä menee aika paljon aikaa. Kun 4 tuntia. Se oli 1 jotain, kun me oltiin kaupungissa. Aina joku light spell olisi ihan kiva. Niin me ollaan oltu täällä. Paitsi että me ei olla näköjään käynyt sisällä. Tossa. Se näkee meidät ihan just. Spesiaalin leidiä, mutta... On nää vampuureja. No, voi ei! Vorpyörinen hemofiilia. This ends here. Ja me katsoin tosta, että tuolla on muuten nyt aika paljon helttiä. Me ei selvitä tästä. Nyt me mentiin tuleen. Nyt käy huonosti. Sen helppo. Tulee meidän perässä.
Niin me ei voida fast traveloida nyt, kun toi on toi. Eikö se nyt mennä kuitenkin oikeaan suuntaan? Niin kauan kun me ollaan... Ai nyt me voi kästätä, kun me ollaan hevosen päällä. Okei. Okay. Nyt me päästään... Tosta ja... Moin. Onks tuo Guardian meillä jotain sanottavaa? What can I do for you? Yeah, I've heard of him. Isn't he a soldier or a guardsman in the Imperial City? I've heard that Hill the Tall knows a lot about alteration, how to cast shields and that sort of thing. Reynald Germain? No, don't know anyone by that name. There's a Gilbert Germain in town, however, maybe he can help you. He's staying over at the Newlands Lodge, but you also might find him walking around town. Good luck. Oliko se niin, että se on nyt jo Korollis meitä ottamassa? Wraith Lathandus is one of the greatest painters in all Cyrodiil. Sadly, he's gone missing. His wife Tivola is beside herself with grief. Goodbye. Se oli se questi, jota me katsottiin tuossa aikaisemmin. Tasemaan, että minun pitää hiilata itteni. Nyt haluaisin tehokkaamman hiilauspellin, kun mulla ei oikein riitä. What is it? Tää oli guardi. Kukas tää nyt? Yeah, I don't care who you are. I ain't talking to you. You ain't from around here, so push off. Aika epäkohteliasta. Gonradel can teach you about acrobatics for a price. Of course, she'd rather be training her dogs. Treasure holes near Shadenol? Not close by. Fort Nazo and Fort Fassian, though, bad news. Undead. And then some. But far out and foul enough, you'll get plenty of action. I'm through talking to you. Päästäänkö me menee sen kaivon kautta? Eikö se ollut jossain täällä? Eihän me olla nyt taas ihan väärässä paikassa. Tuolla. Pääseekö täältä menee? Oliko tässä joku? Minulla on näkeminen, että joku liikkuu, mutta... Ei kai sitten. Onks tuolla vaan tuolla? Tuolla. Tähän. Tossa. Siinä on sija. The High Elf alien now swims in the maelstrom of darkness at the feet of our dread father, Sithis. And there were no witnesses to your handiwork. Because of the discretion you exercised, Captain Phyllida will not suspect the Dark Brotherhood was involved and will not meddle in our affairs. Here is your reward and bonus. Both have been well earned. Go now and rest, and may the Night Mother guard your dreams. Saatiin jo 6 kuesti. No mitä? Se lähetti minut pois, mutta sitten kuitenkin pitää niin kuin akseptoida sitä kontrahtia. I have another contract when you're ready. One that will rely on your ability to remain fully undetected. Okei.
Voinko minä... Minä pystyn siellä Frostcrack Spireissa tekemään itse spellejä, vaikka emme ole tota... Toi... Oliko se niin, että pitää olla Archmage ennen kuin pääsee tekemään spellejä, vai saako sinä accessin silloin kun pääsee Arcane Universityin, niin sitten sinne spellmaking hässäkkään? No ihan sama, mut pystyisinköhän minä tekemään semmoisen Chameleon spellin, joka olisi riittävä. Minun pitää ehkä fortifyata tota magikkaa. I've heard some talk. This past year, some family members have been found murdered. Could there be an assassin among assassins? Far to the west, there lives a fierce warlord and his company of loyal mercenaries. Your target is the warlord. Do you accept this contract? Excellent. Now listen closely. Nestled in the mountains to the west lies Fort Such. It is the home of the warlord Roderick and his mercenaries. Roderick has recently taken ill. He now lies in eternal slumber, kept alive only by the daily administration of a powerful medicine. You must infiltrate Fort Such, find Roderick's medicine, and replace it with a poisoned bottle I will provide, but you must remain undetected. Whomever arranged this contract wants it to look like Roderick died from his illness, so discretion is essential. Attack no one. Be seen by no one. If you are detected, the poisoning will fail, and Roderick must be killed in some other manner. That will, of course, forfeit your bonus. Okei, eli meidän ei tarvitse killata sitä, mutta meidän pitää sniikata jonnekin toiseen suuntaan. Kauhean pälätys kuuluu, ketään ei näy missään. Till next time, then. Walk with darkness, child of the Night Mother. You are like a dark gift from the Night Mother herself. Please, tell me how I can help. Well met. The Count of Skingrad is not all he seems. Let's just say I'm not the only one who enjoys his evenings. Joo, kaikki tietää, että se on kans vampuuri. These mercenary groups tend to be fanatically loyal to whomever leader they follow. Roderick's people will likely fight to the death. Be cautious. Goodbye. Niin se toinen ehti juosta. Näin pimeät, että mennään ketään. It fills my heart with warmth to see you again, sister. Ah, dear friend, may I steal a moment of your time? I have a rather delicate situation I was hoping you could help me with. No, mitä? This is a personal matter and will have no bearing on your standing within the Dark Brotherhood. Would you like to hear more? No, totta kai. I find your decision most agreeable. Now the details. Far south of here, on the southern end of Cyrodiil, lies a swamp called Bogwater. Hiding in that swamp, you will find an Argonian shadow scale named Scartail. Kill this renegade and bring me his heart as proof of the deed. There are whispers in the halls of the sanctuary. Some say there is a traitor among us, that the Brotherhood has been compromised. Fort Such, I am familiar with that place. It's nestled deep in the mountains. It is naturally well defended, but there is a weakness.
Not far from the ruins of Fort Such lies the ruins of a tower. That tower was once part of the Fort Such Abbey. The two ruins lie apart on the surface, but underground, they're connected by some now flooded tunnels. Wet and dark, yes, but surely unguarded. Tätäpä se olikin yksityiskohtaista tietoa. May you walk always in the shadow of cities, dear sister. Thank you. U2. Ei kun nyt me taas eksyin. Katsotaan noita tuota myöhemmin. Joo, se on tuolla. Tuo ei niinku mitään. Tää on jännä juttu tää. Tää on County Quatch. Nää on niinku Clovian Highlands. Niin täällä on niinku periaatteessa siis täällä ei oo niinku mitään. Tää on aika lailla tyhjä paikka. Se on ihan mielenkiintoista. Sitten meillä on toinenkin. Tämä. Siis jos joku tuo minulle sydämen, niin minä en kyllä pysty sitä sanomaan, että kenen sydän se on ollut. Se on ihan tuolla. Southeastern tip. No, tehdään näitä sitten myöhemmin. Se rupeaa nyt olla aika lopetella. Mitäs me tehdään tuota... No niin, meidän pitää mennä pois täältä. Me ei voida tuota... Interesting. Tuossa. Täytyy miettiä, mitä me tehdään seuraavaksi. Ja mitä siellä korruissakin käydä. Well met. Go ahead, please. Let's get to training. Take care. Joo. Tämä on nyt tältä kertaa tässä. Palaillaan.